Moikka! Tässä olisi mun kesäaamurutiini 2017. Mä toivon, että tykkäätte tästä videosta, koska tätä on pyydetty multa tosi paljon, joten mä päätin toteuttaa tämän videon. Mä etin mun puhelimen, mutta sit mä mietin, että mun puhelin ei olekaan tässä lähellä, joten mä päätin, että joo, nyt on aamu, mä herään. Mut sitten mua taas nukuttaa, joten mä menen nukkuu taas 8 tunniksi. Sitten kun mä oikeesti herään, sit mä mietin, että joo, mun puhelin ei oo, mä etin sen myöhemmin, mut nyt mä lähden peseen mun naamaa. Vessaan mä lähden peseen mun kasvot viileällä vedellä, että mä edes vähän virkistyisin. Ja sitten kun mä oon pessy, mä otan mun hammasharjan ja hammastahnan. Sit mä pesen 2 minuuttia mun hampaita ja laitan noi pestävät asiat tonne. Kuivaan mun naamaa tuohon mun pyyhkeeseen ja sit mä lähden syömään aamupalaa. Mä en tee mitään isoa, koska mä yleensä herään niinku päivällä, mutta heti mä en halua syödä päiväruokaa, joten sit mä teen jotain pientä purtavaa. Tällä kertaa mä tein ruisleipää ja mä laitoin siihen vielä sitten suolakurkkuja. I can't find a key without you, and now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. Täältä näyttää mulle, että mä vaihan mun yövaatteet pois. Mä vaihan ne päivävaatteiksi. Tällä kertaa mulla oli päivävaatteina tällaiset vaatteet. Mulla on tällainen feikki Naikin paita. Laitoin sen tällä kertaa päälle. Ja sit mä oon ite rikkonut nää mun farkut. Ja niin. Tällaiset mustat perusfarkut. Mun meikkiä ja mun meikkiä mä käytän vaaripsaria ja kulmakynää. Mä tein kevyesti mun ripset, et siinä tulee vaan vähän väriä. Sitten lopuksi laitan mun kulman. Mutta tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäätte. Jos tykkäsitte, laittakaa peukkuja pystyyn ja laittakaa kommentteihin, mitä tykkäsitte. Laittakaa tähän 200 peukkua, niin mä teen teille iltaan rutiinivideon.